2+2. Kiekko viivaan. Brickley. Blickfeld. Blickfeld lähtee laukomaan ja on se laaseri. Ei sille voi maada mitään, kun se lähtee, niin se lähtee. Ja se kyllä kylvää tuhoa. 7-1. Joakim Blickfeld ja illan toinen maali. Jotenkin se vain näyttää, se näyttää niin rennon rauhallisen helpolta. 27-vuotias Fredrikshavnin poika painaa ranteella ja meinaa sinne suhteellisen ylös hyllylle. Tästä Brickley pieni siirto ja siitä Joakim Blickfeld. Pistepörssin kärkimiä tänään 2+2. Ainakin Daniel Brickleylle tuohon syöttöpiste tulee, joten jatkaa nyt 4 ottelun pisteputkessa tehoilla 1+5.